Ja se on jälleen oikein iso lämmin terska teille kaikille. Mä olen THVJM ja tänään jatketaan Electronics Super Joy Let's Playtä. Ja viime kerralla jäätiin tällaiseen skeneen, kun itse ihmeisesti jonkinlaista portaalia ollaan käynnistämässä. Kuten missään vaiheessa peliä me ei tiedetä mitä ihmettä me ollaan täällä tekemässä. Joten eiköhän jatketa samaan rataan, joten käynnistetään portaali. Ihan vaan koska miksi ei. Okei, nyt letollasta sai sen niska. Siitä. Ai jaahas. Se niinku hakeutui meitä vaan se kohti. Lähdetään siitä. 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 Mikä? Mikä tuli muka? Kuinkahan monta näitä runeja pitää kerätä? Toivottavasti ei nyt niin hirveästi. Siitä. Siinä. Iskataan tämä. Noin. Ja toi pitäis mun tietääkseni lähteä. Ai jaa! Sieltä tuli. Jaa. No niin, nyt. Pidetään ai, totta kai sieltä tulee semmonen maailman turhin sapiainen meitä päin. No niin. Siinä. Siinä. Tässä. Ei hyvänä aika nyt mä menin. Noin. Reilu kerho. Eikö mä vois päästä tästäkin kentästä jo pois? Noin. Nyt vaan. Noin. Jop. Tänne näin. Ei. Ei, voi nyt! Totta kai sieltä tulee tolleen. No niin. Hommataan nää runet ja mennään seuraavaan leveliin, koska sieltä mun muistaakseni tulee boss fight. Noin. Voi nyt! Eikö siitä pääse mitenkään ilman, että siinä tulee joku maailman turhin satiainen? Aina. Noin. Noin. Tuhotaan noin. Tuhotaan se. Mennään alas. Otetaan tämä. Mennään tähän. Sieltä tulee tuo. Mennään. Toi kääntyy. Huoli. En mä voi nyt! Se! En tasaan osunu! Oi! Tällaiseksi vaikeitten pelien pelaaminen aina menee. Pelille huutamisen. Oi nyt! Mistä sinäkin tulit? Siitä se. Täältä tämä. Tästä tämä. Täältä. Ja nyt noin. Ei, ei, ei. Mä en. Voi nyt. Voi nyt hyvänä aika. Voi nyt. Et oo tosissas. Voi. Tollasen trolli heittävät. Miten ei tota voi paeta? Tossa tilanteessa enää. Miten tää liittyy mitenkään mihin? Oi nyt persee! Eikö noin runet vois kaikki vaan spawnata yhteen kohtaan kaikki? Ei kun ne menee tonne noin.
Mä oletan, että noihin propelleihin ei saa. Noin, noin. Ei voi hyvänen aika, kun tuolta tulee just sillä hetkellä, kun minä hyppään sieltä. Tietenkin tulee just toi. Noin. Nyt, ei. Voi. Noi vaan sullekin. Satiainen siitä. Voi. Miten nyt tonne? Voi hyvänen aika. Mis? Voi nyt! Perkele! Kaikkiako tässä pitää seurata, kun sieltä tulee lääsereitä, satiaisia ja kaiken maailman sukupuolitauteja ja... Siitä hypätään ton piikkipallon tieltä. Noin siellä. Siellä! Se on sitten siinä piikkipallossa. Hienoa. Joo, ei tietenkään mitään voi nyt. Kaikki paskaniska. Kommentaari oma pelkkää rakeamista, mutta aivan samaa toivottavasti edes naurattaa. Otan tämä täältä, mutta asse nyt. Voi nyt! Tuolta tulee toi. Voi nyt saatana! Miten? Annetaan noitten mennä tosta. Otetaan tämä. Voi nyt! Mistä toi satiainen tulee? Aina! Aina siinä on joku saatana! Ehkä se on vaan hyvä, että mä otin sen topiikin, sen puheenaiheen sinne Need for Speed Most Wantedin, koska tässä siitä ei ole tullut yhtään mitään siitä puhumisesta. Kaikki menee. Joo ja. Ei nyt mitään, mä painoin sitä liiskauspaskaa. On hyvänen aikaa. Menkää. Sä siis käännyt siitä silleen, sillä on trollollo, tulen tänne. Sulla ei oo mitään aikaa reagoida, kun minä tulen tästä ja... Kosketaan sinua ja sinä saat musta jonkun syövän. Kuolkaa pois. Voi nyt kun se satiainen ei voi jäädä siihen alle, kun se on siellä neytä löllöllö. Aista pitkä vittu. Noin. Laitaan äkkiä tuon takaa. No ei tuu. Täällä ei oo minkäänlaista save spottia. Ai, se on siellä. Oin, nyt mene, ja se on tuolla alhaalla. Oi nyt ku se... Vasta pari minuuttia sitten aloin pelaa ja tässä menee jo nyt hermot. Hypitään menemään. Sieltä tulee noin piikkipallotkin perään. Mistä? Miten sin voi nyt? Se satiainen meneekin tänne ja sinä tulet sieltä ja kuole pois. Otetaan tuo tosta satia. Voi nyt kun sieltä tulee se piikkipallo ja se blendaa tohon taustaan. Noin, kuinkahan kauankin tämäkin peli etenkin pääsemisessä olettaen huomiota, että me joskus varmaan ehkä päästäisikin tää läpi. Se menee tonne. Meillä on nyt hetki. Noin, me saatiin kaksi siitä saman tien. Noin, nyt varotaan. Voi hyvä, ne aika noita... Ei, kuka se laseri! Voi...
mä ymmärrän, tää peli on vaikea, mutta voi nyt, kun se ei vois tompata. Siis onks se niin irroin vaikeeta tehdä tätä liikettä, saatana? Mä ymmärrän se, että tää on vaikea peli, mutta eikö nää pelintekijät voinu ees pikkusen niin miettiä, että mitä nää tekee? Ja se on tuolla alhaalla, voi kiitos pelintekijä, kun ootte niin ihania. Siitä, voi nyt kun se... Tässä ollaan. Mites me tästä mennään, kun tuolta tulee noita satiaisia? Nytte. Ei kun siitä on se laseri, voi... Tosta kuolt, niin et mihinkään enää lähe. Sä oot siinä, sä kuolit. Game over, GG, kiitos kun reilu peli. Satiainen ei. Voi nyt kun se et vois tompata, sä et vaan vois tompata, kun sä oot vaan se niin kehari. Sä vaan oot semmonen Down-syndroomainen paska. Anteeksi, ei sä saa tuolla. Noin, ja sieltä tulee se pallo. Kiitos, kun olet siinä suoraan tossa keskellä. Tällä kertaa me ollaankin tässä näin. Me tapetaan tuo tuohon. Mutta tuossa on noi pallot. Ne ei lähe tosta mihinkään. Ja nyt miten mun pitäisi päästä? Kertoo! Kerro! Ei, kun tossa ei voi mitään muuta kuin enää vaan kuolla. Siinä sä olit niinku noi pallot vaan tukki. Noi pallot on niin kusipäisesti tehty. Ne tulee siihen, missä sä olit ja... Jos se sattuu olemaan siinä kohtaa esim... tämmöisessä välikössä, niin sä siinä se sitten on. Siitä ei enää mihinkään mennä. No yritetäänpä nyt sitä, katsotaan. Sieltä tulee pallo ja se jää siihen. Totta kai, kaikista maailman paikoista sä meet just siihen. Ja nyt tällä kertaa me nähtiin, että tuli noin laaserit. Voi nyt kun se ei vaan osu, se ei vaan osu. Se on ihan turhaa ottaa. Nyt otetaan niin nopeasti kuin ikinä päästä. Speedrun. Satiainen jää alle. Siitä otetaan mukaan. Siitä otetaan. Ja nyt katsotaan, jos tulee laase. Ei, kun siellähän on toi. Siellä tulee laaseri, nyt varotaan sitä. Pysytään tällä. Ei, kun siinä on pallo ja se... Voi kaikista maailman paikoista oli sitten pakko jäädä siihen. Mä en voi enää päästä tästä mihinkään. Mä kuolin. Niin, mä en ehdi tuolta ylhäältä kiertää. Ja toi pallo on tossa sillä, että haista sinä pitkä pitkä. Tulen tähän vaan, koska mulla on nyt vähän huonompi päivä, niin sullakin pitää olla. No nyt hyppää! Ja sieltä tulee laaseri. Ja siinä on pallo. Miksei siinä olisi palloa? Noin, kävelehän siitä. Ja mun pitäisi tonne alas päästä, kun tossa on. Voi nyt, kun siihen se laseri kääntyy just tolla hetkellä, voi kiitos, mä rakastan niistä. Tää on varmaan monta kymmentä minuuttia, kun mä tässä yhdessä samassa kentässä. Noin, se kuolette siihen, sä kuolet siihen. Ja se pallon on pakko jäädä siihen, koska sillä on vaan joku kehitysvamma, eikä se voi, kun sieltä tippuu toi... Että jää vaikkasi, kiitos. Mistä? Voi nyt! Kerrankin, kun mä oisin
sillä on, okei, nyt mä peen tästä, kun noi laaseri mä hyppään siihen, kun se laaseri menee pois tieltä. Ei, kun sieltä tulee uusi. No niin, ja siinä on voi ku hyvänen aika, kun siihen pirjelle kävelee se sapiainen. Nyt se voi nyt kusee hyvänen aika, kun toi tyyppi on rakentanut ton minkälien platforminsa just siihen mun hyppyyn eteen, että kun siinä tulee se satiainen, niin voi voi, et pääse stomppaan, nyt kyllä kuolit. Varmi, yritä uudestaan.